Se oli mielenkiintoinen tarina. Melkein Hollywoodin tarina, missä me voimme ja nauraa ja itkeä. No se on vanha tarina. Se oli sopimus Odessan ja Oulun konservatorion välissä, että Oulun konservatori kutsuu joku odessalaiset, joku musikoita. Koska kun minä tulin ensimmäinen kerta vuonna 1985, Madetois oli ihan tuore. Se oli vielä se puun ja värin tuoksu siellä. Ja minä kysyin, kuka se oli Madetoi, koska me kaikki Neuvostoliiton musiikki, me tiesimme vain Sibeliuksen. Niiden, joiden heljät kuvat, nyt jo kaukaa verhon takaa. En minä tiedä miksi, mutta minä olin hirveästi kiinnostunut Madetoista. Onko se kohtalo? En minä tiedä, mitä se on. Minä tein päätös, että nyt mulle pitää tutkinta, kuka oli Madetoi, minkälainen hänellä oli musiikki, pitää saada nootit. Mistä? Ei mistään. Moskovan iso kirjasto, se on maailman isoin kirjasto, oli vain toinen sinfonia, ei mitään muuta. Tietenkin uudestaan minä kirjoitan kirja Oulun, että pyydän kaikki mitä mahdollista, ne nootit lähetään mulle. Minä tein ratkaisu, että pitää organisoida, pitää järjestää Odessassa joku konsertti Madetoin musiikista. Ja minä järjestän sen. Ja sitten minun kaikki ystävät harjoittelevat sen. Tosi vaikea. Se oli ihan kummallinen juttu. Sen jälkeen meille kutsuttiin Oulun. Ja sama konsertti me toistamme Oulussa. Ja sitten sen jälkeen se tuli kutsu minulle. Haluanko tulla Oulun opettamisesta? No mitä minä voin vastata? Sinä tiedät, että se olivat se Neuvostoliiton aikana, kun minä en voi vastata. Mulle oli oikeus vastata. Koska Moskovassa oli Neuvostoliiton ydin ja kaikki mitä tapahtumat Neuvostoliitossa, se Moskova käsky, Moskova antaa lupaa, Moskova. Neuvostoliiton aikana henkilökohtainen kutsu ulkomailta, se oli joku kuin rikkaus. Miksi? Miksi sinä sait henkilö? Kuka kutsuu? Miksi sinä? En minä olen joku iso tahti. Ja? Minä olin vain konservatorion dosentti. Ja? Kammarin musiikin osaston johtajana. Ei mitään muuta. Tavallinen Neuvostoliiton ihminen. Miksi? Sinä, henkilökohtainen, kun sä saat sinä, ei joku toisen. Mutta minä sanoin näin, että joka tapauksessa nyt, kun tulivat näin paljon kysymyksiä ja kun kaikki olivat näin sanomaan vastaan, nyt minä tein kaikista ja pääsen Suomen. Ja minä tein se. Ja samana aikana Larissa Rubleva myöskin oli kutsuttu Oulun. Se oli elokuun lopussa. Me olimme Moskovassa, Ukrainan konsulaatti. Sieltä meille pitää hakea viisumi. Ja kun me tulimme Larissa kanssa, tiedätkö mikä vastaus me saimme? Teidän viisumi ei ole vielä valmis. Ja meillä ei ole Moskovassa ei asuntoja. Meillä ei ole jo rahaa, koska miksi meille tarvitsee venäläinen Neuvostoliiton rahaa. Ja kaikki laukut olivat mukana. No, vihdoin me saimme se viisumi. Ja viimeisenä aikana, se viimeisenä minuutti,
Me tulimme se rauta-asemalle. Oli kauhea saata vettä. Ja me olimme läpi, kaikki vaatteet, me olimme märkä läpi. Hiukset tätä ja kaikki, sinä et voi kuvitella. Ja kun vihdoin me olimme jo se vaunun sisällä, se konduktööri sanoi, että tiedätte, että teidän paikka on varattu. Se oli lopuksi se oli jo viisumi, oli kaikki, mutta meidän paikat on jo varattu. Siis he olivat ostaneet 2 lipua jokaisella paikalla. Voitko kuvitella? Kun Neuvostoliiton ja Suomen raja oli, sieltä oli vain mahdollista saada joku paikka, vapaa paikka. No voitko kuvitella se, mikä se menee koko matka? Ensimmäinen vuonna oli vaikea. Minä voin suorassa, ihan vaikea. Se ei ole shokki tietenkin, mutta se oli vaikea. Koska erilainen kulttuuri, erilainen maa, erilainen kieli, joka en minä ymmärtää, minä olen kuin kuuro, koska en minä voi ymmärtää, mikä ympärille puhuvat. Se on vaikea. Nyt minä vain ymmärrän, mikä se on vaikea. Mutta no, vähitellen. Minä aina sanon, että ihminen voi elää missä vaan. Tarvitsee tietää, missä sinä olet ja missä on ympärillä ihmiskunta on. Mitä tarvitsee tehdä sinulle, että järjestää hyvä suhde ne ihmiskuntaan. Ja mikä sinä haluat. Oma itselleni tai ihmistä, joka on ympärillä. Tietenkin hirveä auttaa mulle, että alusta muutama ihmisiä olivat ihan ystävällinen kuin ystävä, kun he auttavat adaptoida ne kaikki mitä tapahtuu. Mikä tarvitsee ostaa, mikä tarvitsee tehdä, mikä tarvitsee se hoida kaikki ne viralliset paperit. No. Jotenkin, jos ei tapahtuisi koko räjähdys, joka tapahtui Neuvostoliitossa, tietenkin minä lähdin takaisin Odessaan. Minä olen syntymäperäinen odessalainen. Odessassa olivat minun pojat, ystävät, hyvä työ, kaikki on Odessassa. Kaikki olivat sen minun työmatkan vastaan. Se minun ystävä ehdotti meille se Italian Genua, koska Genua oli Odessan kaupunki, myöskin ystäväkaupunki. Mutta minä sanon, en minä tiedä miksi. En minä tiedä miksi. Tähän asti se on vähän pieni salaisuus mulle itselleni. Miksi minä halusin? Vain Suomenmaa. Vain tätä vaan. Mutta sitten minä sanoin, kohtalo. Se on Jumalan halu tai Jumalan kädet, että minä jäin Suomessa. Anna mulle enemmän suomalainen sana tätä suu. Ja minä voin kertoa sinulle näin tarinat. No yritämme.
perhe. Mulla oli ihana perhe tietenkin ja oli ihana ja kaunis mies tänä päivänä. Tänä päivänä se on hänen syntymäpäivä. Me olimme molemmat skorpionit. Joo. Ja kun hän oli syntynyt 23, se tarkoittaa, että nyt hän voi olla monta vuotta? 85. Ja 85 valitettavasti. Pojat tietenkin on ihania poikia, myöskin jo 50-vuotias pojat. Aika kulkee nopeasti, liian nopeasti. Kuin vanhempana me olemme, siis aika tuli vielä nopeammin ja nopeammin. Neuvostoliiton aika musiikin koulutus oli ihan korkea. Melkein kaikki professorit, jotka olivat Odessan konservatorian opettajat, opiskelivat Moskovan konservatorian vielä tsaarin aikana tai Pietarin konservatorian. No sinä tiedät, minkälainen taso se oli. Monta maailman kuuluteet musikoita, se peruskoulu, se oli se Stolarskin koulu. Sen jälkeen he lähtivät Moskovaan ja Moskovasta jo maailmaan. Emme voi kuvitella, että me menemme joku yliopistoon tai joku toisen ja saimme joku toisen ammatti. Kaikki lapset, jotka olivat, kaikki tietävät, että hänen ammatti on muusikko. Mutta sitten se tuli toinen maailmansota. No se olivat hirveän vaikea aikana. Meillä ei ole mahdollisuus lähteä pois Odessasta. Näin nopeasti tulivat se saksalaiset ja romanialaiset sotilaita Odessan, että ei oli mahdollista evakuoida. Paitsi siitä minun isä oli se murhattu se terrorin aikana vuonna 1938. Ja me olimme sen jälkeen ihan köyhiä ihmisiä. Meillä ei ole mahdollisuus lähteä pois Odessasta. Sitten kun tulivat takaisin Neuvostoliiton armeijan, siis he tulivat takaisin huhtikuussa ja heinäkuussa tai kesäkuussa se alkoi jo toimia se Stolarskin koulu, mutta se oli ihan erilainen talo, koska Stolarski koulu, se saksalaiset, he polttavat. Joo. Se jäin vain seinät. Siis 4-6 minä olin vielä Stolarskin opiskelija, 4-7 minä pääsin konservatoriaan. Ja sitten 5 vuotta olin konservatoriossa. No mitä minä voin sanoa? Että me olimme kuin kaikki nuoret, me olimme vähän. Pää oli tyhjä, koska me ajattelimme kaikissa ja pojat ja vaatteet ja mutta meille oli mielenkiintoinen. Me saimme näin paljon, että nyt vielä tähän asti minä sain sieltä. Tietenkin minun ura voisi olla kuin konsertoiva pianistina. Mutta me haluamme ja Jumala käski. Se tilanne oli siihen asti, kun minä menin naimisiin ja sitten syntyvät 2 pojat. Sitten tietenkin minkälainen voi olla ura. Se on äidin ura. Enemmän kuin pianistin ura.
Mutta joka tapauksessa. Minä olin soittanut orkesterin kanssa muutaman kerta. Esimerkiksi 5. Beethovenin konsertta, toinen Rachmaninovan konsertta, sitten Richard Straussin. Se oli ensimmäinen kantaesitys Odessassa. Kun minä olin nuorena, tietenkin minä tykän enemmän romanttinen musiikkia kuin klassinen musiikki. Bach. Ja se oli hauska tarina, kun sen toinen maailmansodan jälkeen kaikki me pianistit, minä kerroin sinulle, että tuli Rachmaninovan musiikki. Se oli meidän joku rajahdus. Ja me kaikki haluamme soittaa vain Rachmaninovan. Ja minä tein professorin kanssa aina kauppaa. Haluatko soittaa jotain Rachmaninov? Ensin sinä soitat Bachin, sitten sinä saat Rachmaninovan. Olin ihan kiinnostunut se työskentely laulujen kanssa. Siellä on näin iso piiri, musiikin piiri. Ja paitsi siitä siellä on teksti, siellä on sanat. Se on aina joku tarina. Mutta musiikkiperiaatteessa on tarina, joku teos se on tarina. Ja se oli myöskin mielenkiintoinen, kun minä sain diplomi. Meillä oli kuuluttaja professorina Olga Blagovidova. Kun minä sain diplomi, hän sanoi professorille minun Starkova, että anna minun Olga. Häneltä tuli erittäin hyvä säästö, konsertmeistari. Erittäin hyvä, koska hän kuunteli joskus, mikä minä soitan. Tiedätkö, en minä halusin olla. Minä halusin vain opettaja. Minä halusin olla vain opettaja. Tyhmä, nuori pää. Ja elämä menee näin, että elämän lopuksi minä sain se kuin pääammatti, ja konsertmeistari. Se tarkoittaa, että voi olla, että se myöskin se on kohtalon kätä. Että joskus sinä, joka tapauksessa sinä olet säästä. Musiikin opettajalla pitää olla ihan korkea koulutus ja sivistys. Jos se ei ole, valitettavasti tiedätkö, se on kuin huonot vanhemmat. Kun isä ja äiti on huono, siis lapset ihan harvoin tulevat hyvät lapset. Se on sama. Jos opettaja itse ei tiedä, mitä se on artikulaatio, jos opettaja ei tiedä, mikä on mahdollisuukset, mitä se tarkoittaa musiikin kontekstia. Miksi 300 vuotta eli Bachin musiikkia? Miksi monta sata vuotta eli Scarlattin musiikkia, Beethovenin musiikkia, Mozartin musiikkia? Koska joka kerta tulevat seuraava polvi, joka tulkintaa se musiikki vähän erilaisella näkökulmassa. Ihmiset haluaa, että sinä ymmärrät, mistä minä puhun. Sama soittaa. Jos minä teen kaikki ihan kovasti, kaikki ihan selvästi, ihmiset, jotka kuuntelevat, he ymmärtävät, mitä minä haluan sanoa tästä musiikista. Kaikki, mitä tapahtuu musiikissa, se on mahdollista selvitä lapsille. Ja se pitää selvitä, kun lapsi on vielä pieni. Että se uudestaan ne asteikoita ja uudestaan ne etuudeja. Oi, hyönen aika, se musiikki, se ei ole hauska. Se ei ole se. Ei. Se opettajalta johtuu, jos heti kun se on pieni, hän kiinnostaa ja innostaa jo musiikista. He vain opettajan rooli, vain opettajan. Ei ketä voi se tehdä. Jos opettaja on itse pieni taiteilija, mutta sisällä on taiteilija, se aina löydää se tie, mikä on mahdollista lapsille ihan alusta antaa se musiikin maailman pieni ensin, sitten se laajenee. Mikä syvempi opettaja opettaa oppilaille mennä tekstin.
sisään. Siis enemmän on mahdollisuus, että tästä lapsesta tulee ei vain soittaja, myöskin taiteilija. Ei tarvitse suhtautua kriitikojen kanssa. Ei tarvitse kriitikojen kanssa. Ei yhtä kriitikoja vielä sai patsas. Tietenkin on ihania kriitikoita, mutta ne on ihan, en tiedä maailmassa montako, 10 se on jo paljon. Kun minä luen ne artikkeleita, joskus se on naurettava. Joskus se ei koske ei yhtä tästä, mitä tapahtuu lavalla. Ei yhtä koske. Kun me saimme se teksti, me yritämme ymmärtää, mitä se säveltäjä halusi sanoa meille. Koska se meidän vastaus, me vastaamme tästä. Sitten pitää 100 kertaa tarkistaa, olemmeko oikeassa. Voi olla, että ei. Pitää vielä kerran tarkistaa. No, se on vaikea työ, mutta se on tosi näin mielenkiintoinen. Se aina pitää ehdottaa näin musiikkia, että yhdessä voi ensiksi ymmärtää, mitä se on. Jos minä soitan jotain näin, no kun me sanomme nyt moderni musiikki, joo. Siis en minä se voi tarjoilla, en minä voin se ehdottaa, jos minä tiedän, että yhdessä ei ihan valmiina se kuuntelemaan, ei ihan valmiina se ymmärtää. Toisella suunnalla. En minä halua myöskin soittaa vain ne kaikki kappaleet, jotka on jo tuttuja, jotka kaikki tietävät, jotka kaikki haluavat, jotka kaikki tykkäävät. Jos minä olen ammattilainen musiikka, minä tiedän ihan hyvin parempi kuin kriitikoita, minkälainen virheet olivat. Siksi minun mielestäni ei tarvitse se kuuntella. Parempi kuin joku ystävä, joku oli konsertissa, tai joku ihminen, joka oli kuuntellut, sanoi pari sanaa, että kiitos. Hyvä musiikka, se on ihminen, kenen sivistys on ehkä laajemmin kuin insinöörit. En minä voi sanoa, se sivistys se pitää olla. Siksi minä puhuin, että Neuvostoliiton aikana meidän opetus oli näin vahva. Se pitää tiedä, mikä se on kirjallisuus, mikä se on maalaus, mikä se on estetiikka, mikä se on etiikka, koska musiikissa periaatteessa taide, se antaa, tietenkin pohjassa on etiikka. Koska jos se antaa ihmiselle kauneudessa, jos se antaa ihmiselle mahdollisuus ajatella, mikä minä olen, kuka minä olen ja mikä minun elämä on sen jälkeen, kun kuuntelee joku hyvä musiikkia. Ja jos se antaa ihmiselle usko, että maailma voi olla kaunis ja hyvä. Se ei ole kaunis ja hyvä nyt, mutta voi olla. Se on meidän missio, meidän tarkoitus. Pitää antaa lapselle tarkoitus, että musiikissa ei ole leikki. Että se on näin rikas maailma, missä sinä voit mennä sisään, jos sinä tiedät paljon tästä. Taide pitää herättää se paras, mitä ihmiselle sisällä on. Paras ajatukset, paras tunteet, paras ymmärtämiset, ja? Ja mikä minä olen kuin muusikko? Se on minun ammatti, ja jos sinä tykät oma ammattisi, se tarkoittaa ammattielämää.
Господу помолимся. Господи, о свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, о мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся. Господи, Ja kuin enemmän minä elän, kuin sitten elämään minä ymmärrän, että se on mahdoton saada kaikki, mitä musiikki voi antaa ihmiselle.